Moi! Miksi maailma ei ole reilu? Ennen kuin mä voin vastata tähän kysymykseen, niin meidän pitää ymmärtää, kuinka tärkeitä tarinat on meille ihmisille. Monet asiat meidän ympärillä, jotka vaikuttaa hyvin konkreettisilta, niin ne on oikeasti kuitenkin tarinoita, ihmisen keksimiä tarinoita. Valtiot, kuten Suomi, Italia ja Kanada, on tarinoita. Dollari on tarina. On olemassa seteleitä ja kolikoita, mutta miten niillä voi olla arvoa, sekin on tarina. Mä sanoisin, että se on aika voimakas tarina, mutta se on silti ihmisten keksimä juttu. Yhtiöt, kuten Coca-Cola tai Toyota, on myös tarinoita. Monilla tarinoilla on hyviä puolia. Esimerkiksi raha on aika kätevä juttu. Ilman rahaa meidän pitäisi luultavasti kantaa koko ajan monenlaista hyödyllistä tavaraa ja vaihdella hyvin isoja esineitä hyvin pieniin esineisiin myös. Mun käsitys on, että kaikissa kommunistisissa maissa on myös ollut käytössä raha. Mutta silti dollarikin on tarina. Teoriassa on mahdollista, että jos tarpeeksi moni ihminen ei usko dollariin, niin siitä tulee museokamaa. Jotkut tarinat aiheuttaa tietenkin myös kärsimystä. Esimerkiksi tarinat, jotka liittyy etnisiin ryhmiin tai eri uskontoihin. On helppo syyttää muita meidän maan kaikista ongelmista. On helppo osoittaa jotain ihmisryhmää sormella. Tämän uskonnon seuraajat tuhoavat meidän maan, mutta minä suojelen teitä. Tämmöinen pelottelu on myös helppo tapa saada valtaa. Niin kutsutut vahvamies-poliitikot käyttää tätä paljon. Mutta onko ihminen oikeasti vahva, jos hän lietsoo vihaa erilaisia ihmisryhmiä kohtaan? Mä en sano, että se on aina yksinkertainen asia, kun kulttuurit kohtaa. Mutta mä sanoisin, että on tärkeää olla varovainen, miten me puhutaan eri ihmisryhmistä, koska nämä sanat voi tavallaan työntää ihmisiä ääriryhmiin ja jopa sotiin. Monet suomalaiset uskoo tähän tarinaan. Minä olen ujo, mutta kun mä juon alkoholia, niin sitten minusta tulee spontaani ja sitten mä voin vitsailla ja sitten mä saan jutella tuntemattomille ihmisille. Mä voisin kunnioittaa tätä perinnettä. Mä voisin sanoa, että mä olen suomalainen mies ja suomalainen mies juo paljon alkoholia. Tai sitten mä voin ajatella mun omilla aivoillani. Mä en sano sulle, että mitä sun pitää juoda ja mitä ei. Mä en ole koskaan juonut paljon, mutta kun mä luin, miten alkoholi vaikuttaa unen laatuun, niin se sai mut päättämään, että mun ei tarvitse juoda enää alkoholia. Mulla on ihan tarpeeksi unihaasteita, uniongelmia muutenkin. Tässä kohtaa mun pitää sanoa, että iso osa tämän videon ideoista tulee Yuval Noah Hararin kirjasta, jonka alaotsikko on
miksi maailma ei ole reilu. Mä suosittelen sitä kirjaa. Se on tarkoitettu lapsille ja nuorille, mutta mun mielestä se oli hyvin mielenkiintoinen. Monet ihmiset uskovat yhä tarinaan, että tummaihoiset ihmiset eivät pysty samoihin asioihin kuin vaaleat ihmiset. Monet uskovat, että naiset eivät voi tehdä samoja töitä kuin miehet. No mun vaimo on tummaihoinen nainen ja hän on ohjelmoija. Monissa paikoissa maailmassa ihmiset sanoo, että no katso ympärillesi, näetkö sä yhtään naislääkäriä tai naisjuristia? Mutta näin tapahtuu siksi, että joissain paikoissa naisia ei päästetä kouluun eikä yliopistoon. Joissain maissa naiset pakotetaan naimisiin. Jos sun vanhemmat ei päästä sua yliopistoon ja jos sulla on 7 lasta, niin mikä on todennäköisyys, että susta voi tulla lääkäri tai juristi? Kun tarinan kuulee monta kertaa, niin yleensä ihmiset alkaa uskomaan siihen. Monet epäreilut asiat tässä maailmassa johtuu siitä, että me alettiin viljellä maata. Ennen sitä melkein kaikki ihmiset maailmassa vaihtoi usein asuinpaikkaa ja heillä ei ollut paljon omaisuutta. He eivät pystyneet kantaa paljon tavaraa. Mutta sitten kun ihmiset alkoivat viljellä maata, niin heillä oli omaisuutta. Heillä oli peltoja, rakennuksia ja muuta arvokasta tavaraa. Ja mun käsitys on, että sen myötä ihmiset alkoivat myös suojelemaan tietyllä tavalla heidän lapsia. Ihmisten piti keksiä tarinoita, joiden avulla pystyttiin suojelemaan lapsia niin, että omaisuus pysyi suvulla ja järkevien ihmisten käsissä. Maailma on tietenkin muuttunut. Yksi iso muutos on se, että meillä on käytössä kondoomeita ja muita ehkäisyvälineitä. Ja on tietenkin monenlaista muutakin edistystä maailmassa. Mä puhuin äsken aika paljon tarinoiden huonoista puolista, mutta tarinat on myös ihmisen supervoima. Niiden avulla tuntemattomat ihmiset pystyvät työskentelemään yhdessä, työstäen monimutkaisia projekteja. Siihen eivät eläimet pysty. Kuten mä sanoin, valtio Suomi on myös tarina, ihmisen keksimä tarina, mutta mä sanoisin, että se on pääosin hyvä tarina. Me voidaan verrata sitä tähän tarinaan. Venäjän keisari suojelee meitä ja tietää, mikä meille on parasta. Jumala on valinnut Venäjän keisarin. Kumpi tarina on parempi? Itsenäinen Suomi vai imperialistinen Venäjä? Suomi on turvallinen ja suht vauras maa. Ja ilman Suomi-tarinaa meillä ei olisi näitä asioita. Kansallisuusaatteessa eli nationalismissa on hyviä ja huonoja puolia. Mä sanoisin, että Suomi on hyvä tarina silloin, kun siihen ei liity rasismia. Suomen presidentti Alexander Stubb sanoi tällä viikolla uuden vuoden puheessaan, että rasismi ei ole suomalaisuutta. Mä olen samaa mieltä.
Se Yuval Noah Hararin kirja, jonka mä mainitsin aikaisemmin, niin se suosittelee kysymään, että aiheuttaako joku tarina, johon sä uskot, kärsimystä maailmassa. Ja jos se aiheuttaa kärsimystä, niin hän suosittelee juttelemaan niiden ihmisten kanssa, jotka kärsivät tästä tarinasta. Ja on tärkeää oikeasti kuunnella heitä. Mitä mieltä sä olet tästä aiheesta? Jos tämä oli hyödyllinen video, niin olisi hienoa, jos sä voisit jakaa tämän videon sun verkostoissa, missä tahansa. Nähdään taas. Moikka!